Mä en siis ikinä tule löytänyt ketään. Sun onneksi tää vuosi on ihan just ohi. Ensi vuosi on varmasti ihan samanlainen. Niin, sä kaadat sitä mehua ja pyyhit ihmisten perseitä, eiks niin? Hei, onks kukaan tehnyt mitään uuden vuoden lupauksia? Mä lupaan pysyä erossa kusipäistä. Paikalla. Hyvä. Okei, otetaan sen siis se suoniyhteys. Ja löytää jonkun ihanan uuden rakkauden. Okei. Janneka, oot sä vapaa? Ai minä? Mut jos sä et ois minun nyt, Eikö me voida tätä jättää? oli varjo. Mä en oo tullut tänne seuraa hakemaan. Oot sä tosissasi? En olis uudestaan mä syntynyt. Janneka, Niin? tuli Janneka aikaa vaihtaa pari sanaa. Joo. En mä tällä hetkellä seurustele, että silleen on vapaa kyllä. Kutospaikalla. Virtsa on potilas. Anteeksi, mun täytyy nyt tästä lähteä selvittämään sen sarjakakkajan tapausta. Mitä?